Jussi Väänänen on vakiokävijä Kristian Keskitalon ahvenapajilla Ruotsin Vänernjärvellä. Matka Kuopiosta Helsingin kautta Tukholmaan ja sieltä edelleen vuokra-autolla Kristinehamniin kestää saman verran kuin Jussin oma mökkimatka Suomessa, eli kauan. Onneksi tuosta lentoosuudesta selviää nykyään kohtuullisen pienellä rahalla. Tälläkin kertaa on toiveissa edellistalvien kaltainen mahtava ahvensaalis. Kai se on se vaan, että sitä odottaa sitä yhtä isoa täällä. Tällä järvellä etenkin se riittää, ei pelkästään jos se yksi iso, kun täältä saa se yhden iso. Sitä vaan odottaa. Kato, nyt on isompi. Tämä paikka, missä me kalastamme tänä päivänä, se on pieni lahti täällä Pohjois-Vennerillä, niin isän työkaveri kerran houkutti isän tänne silloin ihan 70-luvun alussa. Ja sen jälkeen me olemme kalastaneet täällä joka kesä ja joka talvi. Siitä se löytyi tämä paikka. Ja joka vuosi on tullut semmoisia yli 1,5 kilon pilkkiahvenia tästä. Ja suurimmat on 2 kilosia. Ja tässä on kova virtaus tähän lahteen. Ja tähän kevätjäällä tulee tämä ahven tänne kutemaan. Tämä iso ahven. Moni luulee, että tuo poraus pölättää kalaa, mutta se on päinvastoin. Se houkuttaa useasti kalaa. Ja näin ollen sitten täytyy olla aika nopea panemaan tuo pilkki alas, kun kala ruukaa tärpätä siis ihan heti, kun sen saapi sinne. Myös näin matalassa veessä. Se on vaikea uskoa, että se poralla työntää tuonne melkein pohjan asti niin. Iso ahven? Pieni ahven, joo. No Keskitalo kerta saa kilosia ahvenia, pitääkö mun jollain se yrittää kuitata? Jos ei muuta, niin haula. Kaunis ahven. Silloin 300-400 grammaa ehkä. Paras kalastaja on vanhin mies. Luultavasti. Eihän se aina niin käy. Nythän sai tämä juniori saa isomman kalan vielä tähän mennessä. Mikä tasuri sulla oli? Nils Master. Jaha, kato siihen. Ruottalaiset ahvenet syövät suomalaista tasapainoa. Komia kala. Joo, semmoinen 300 grammaa. Oho. Ruokakala. Ihan mukavan näköinen. Paras ahvensaaja meistä 3 on minun isä. Isä on näyttänyt sen tänä talvenakin. Se on 2 kertaa 3 se ruukaa päihittää minuun. Vaikka minä ruukaan juossa ja porata 100 reikää päivässä, niin isä useasti saa niissä suurimmat. Mutta vaikea sanoa, minkä takia se onnistuu aina parhaiten, mutta normaalisti isä onnistuu aina. Siinä suurkalan saannissa. Oho, nyt oli kyllä kiinni iso kala. Aivan suuri! Onhan tässä vielä aikaa. Kristian muuten on niin kova aina sitten vähän kehumaan itteensä, niin pakko se on päihittää tänä päivänä. Ei siihen muuta mahdollisuutta ole. Eihän nyt tuommoinen 400 grammaa tästä järvestä, niin kai sen minäkin voisin vaikka saada. Ehkä. Minä en taas niin siitä ole kiinnostunut ollenkaan, kilpailupilkkimisestä. Kerran olin Suomessa, se olikin ensimmäisen pilkkikilpailu, mitä siellä meidän kylällä oli, niin semmoinen mies voitti, joka oli ikänä pilkkin. Yksi kaveri antoi sille vavaa ja pilkin ja saa konkia, ja se sai 4 kallaa ja voitti sillä matkaration. Toiset, jotka oli eksperttiä, ne ei saane mitään. Me olemme isän kanssa huomanneet, että 70-80-luvulla, kun me täällä paljon pilkimään, kun Miikka oli noika, niin täällä saattoi olla 6, 7, 80 miestä ihan meidän ympärillä. Ihan mustana koko tämä lahti. Sitten 10-15 vuotta sitten tapahtui jotakin. Nyt kun täällä kalasteli, niin täällä saa melkein aina olla yksin. Että jotakin on tapahtunut. Ihmisillä on muita harrastuksia nykyisin. Tänä päivänä huolissani oikeastaan on siitä, että eihän meillä niin Suomen maassa niin enää tuommoista junioreita ole tuolla kisoissakaan enää ollenkaan. Että ne on kaikki kohta pois sieltä. Että kyllä mun mielestä niin kuin pitäisi saada innostettua nuoria mukaan niin pilkkiharrastuksia ja muuhun. Että ei tämä nyt mikään huono harrastus ole. Se pilkkiminen on loppujen lopuksi niin kuin pienten lasten kanssakin, niin kuin itsellä on pieniä lapsia, niin niiden kanssakin se on niin tosi helppo hommahan se on niiden kanssa aloittaa siitä pilkkimisestä.
kelitko on hyvät, että aurinko paistaa ja jossain mökillä ollaan, niin se on tosi mukavaa hommaa. Kyllähän ne lapsetkin siitä tykkää. Talven aikana täällä vaihtelee nämä olosuhteet, jääolosuhteet aika kovasti ja on virtauspaikkoja ja semmoisia paikkoja, joissa on ollut kovat tuulet ja että saattaa olla 30 senttiä paksu jää, sitten paikottaa se voi olla vain alle 5 senttiä. Että mulla on oikeastaan vaikea ymmärtää, että ihmiset ei pidä kunnon pukuja päälle turvallisuussyistä. Tänne Ruotsinkin hukkuu monta ihmistä joka vuosi jäihin ja kunnon pelastuspuku päällä, niin sehän on henkivakuutus ja aika halpa henkivakuutus. Tässä kävi taas niin kuin normaalistikin aina nuotiohommissa. No mikä? Sitten kun hyvä hiilos on, niin sitten ei ole enää makkaraa. Joo, on varmasti makkara. Oikeastaan niin minä olen vähän sitä mieltä, että tänä päivänä se oli ihan puhasta tuuria tuo, että sä oot saanut sen. Eilenkin se oli ihan puhasta tuuria. Mutta kun noissa kalojen pituuksissa mennään, niin kyllähän mulla tänä päivänä ylivoimaisesti pisikala taas. Mulla pisin on se. Jussi ottaa hauki liikaa. Joo. Hauki Jussi. Kato, ihan hyvä. Se oli hieno kala. Ja heti alku. Se ei ollut huono. Ruotsin valtiohan silloin 15 vuotta sitten perusti lain, että kaikilla rannikkoalueilla ja näillä 5 suurilla järvellä on vapaa kalastus, kalavälineillä siis. Ja moni ulkomaalainen pitää sitä aika ihmeellisenä, että täällä tämmöisillä hienoilla kalavesillä ei ole kalakorttia. Täällä on ihan ilmasta kalastella. Hieno kala. Kovia kala. Oi. Keskipalo. Seniori veti. Katossi. Kiitos, olipa komia kalaa. Talven aikana täällä voi pilkkiä tavallisella pystöpilkillä, tavallisella hopeisella pilkillä ja mormyskalla ja muilla, mutta nyt kun tulee tämä kevätahven pyytämään täällä, se uipii aika nopeaa täällä, suuria alueita ja silloin se toimii tämä tasapaino minun mielestä kaikista parhaiten, just tässä kevätkalastuksessa. Me ruukaamme käyttää täällä näissä matalassa vesissä tämmöisiä aika isoja tasapainoja, eri kokoisia, eri värisiä ja se syöpii, iso ahven täällä, se syöpii kuoretta ja on tottunut syömään tätä pientä kuoretta, että kun se tulee tänne kutemaan, niin se muistaa tämän kuoren ja syöpii sitä täällä matalassa veessäkin. Ja just tässä lahdessa on vain metri vettä, että sen takia me käytämme kuitusiimaa, kun nämä iso ahven, kun se tärppää, niin se on aika raju tärppi metrin veessä. Että vaikka jos käytät 0,30 monofiilisiimaa, se saattaa mennä poikki itse tärpissä. Että 0,15 kuitusiima on minusta paras. Se uittaa pilkkiä hyvin tuolla veessä. Kyllä tänä vuonna syönti on ollut ihan erilainen kuin mitä viime vuonna oli. Että oltiin just vastaavaan aikaan Kristianin ja Kristianin isän kanssa täällä. Ja silloin meillä oli parhaana päivänä niin 30 yli kilosta ahventa ja nyt noita isoja ja yleensäkin puolen kilon ahvenia oli ihan 2 repullista meillä. Kristianin kanssa 2 oltiin lauantai-päivänä ja saatiin 2 repullista ihan niitä. Niin nyt niitä vaan ei oo. Nyt tulee semmoista 50 grammasta ja joitakin 100 grammasia ahvenia. Että syönti on kyllä selvästi huonompi nyt ja tietysti keli on erilainen. Että koko ajan nyt on ollut kirkas keli ja aika kova tuuli. Tänäkin päivänä on ollut välillä vähän tuuli pois, mutta nyt taas rupesi tuulemaan. Ja panenpahan jalan tuohon viereen, että näette. Nämä ovat keskitalon pienehköjä ahvenia. Tässä ahvenkalastuksessa yksi asia tärkeä on, että jos näitä isoja ahvenia pyytää, että on tarpeeksi suuri reikä. Sehän on tietysti ihan selvä asia, että jos on liian pieni reikä, niin kala ei tule ylös, mutta me piämme kato, tätä olisi tärppäs ahven. Mehän piämme 150 tai 160 millistä reikää minimi, että saa ison ahven ylös. 160 reiästä tulee semmoinen 2 kilon ahven ylös.
Mutta jos 135 esimerkiksi on, niin alkaa tulla ongelmia, koko ahven on 1,5 kiloa kokoon. Toinen juttu on sitten kanssa, että jos tekee niin miten tuossa, että vapauttaa ahvenen tuolla matalassa veessä, niin on suuri vaara, että tuosta kalalla ei saa samasta riestä, kun se ahven menee alas ja lähtee uimaan sivuttaa ja viepii parven mukana. Että se on syömässä veessä se on niin vaarallista, kun se voi sivuttaa lähteä uimaan mennä aika kauas, mutta matalassa veessä, kun se tulee heti parven sekkaan. Nyt tykäsi. Nyt oli kiinni. Nyt on kiinni. Kato, komea ahven. Katosi. Kato mikä ahven. Eikö ollut hieno? Ei tule vaimolta kommenttia siitä. Vaimo tietää sen, että kun me pääsen kalahan kerran edes viikossa, niin me olen rauhallinen ja mukava mies sitten loppuviikon.